toinen tulee kuomaa. No niin, ei muuta kuin takasta. Huomaa, nyt mä oon näin sokea. Mitä? Mitä tuolla? Kun se idea ei oo tuossa, kun se ongit tuolla tällä värikoukulla ja tuolla pienellä pilkillä ja sitten tämmöisellä jäykällä käreellä, että se aina näkisit sen tosta käreestä sen nykäisyn. Kun ne monta kertaa niin ne syöksyy siihen, koukkuu kiinni ja ne ottaa vaan sen suuhunsa. Ja ne ei tee yhtään mitään. No täällä on nyt. Teekö se nyttenkin? No niin, kato nyt. What? Jos olisi päästään virti ton molemmat, niin tuossa tippunut No, menee nyt. Kai kun se on sotkussa tuo lukon kanssa tuo siima. Tuo kiiltää tuo yhtään, mikä tuolla on. Vai niin. Laske siitä siimasta irti silloin, kun sitä nostat, niin kato, se ei jää sit sinne tumppuihin kiinni. Se pyörittelet se itse, kun tuulimylly konsana, se pyörität se siima sinne käsien ympärille, niin sit siinä käy tolla. Ota se onki nyt käteen sieltä. Kun se siima on sen ongen ympärillä sekaisin. Kato, sillä onkikädellä heität se onge sinne sivuun ja toisella kädellä otat siitä siimasta kiinni, mikä sieltä nousee. Just. Paitsi et sit se otat aina se ongen sieltä takasta, se on kyllä mainio veijari. Ei se haittaa, sen takia tässä harjoitellaan. Sen takia tässä harjoitellaan. Siitä ja sinne sivuun ja sit siitä. Ei mitään, nosta vaan, älä jätä sitä onkea sinne reikään. Ota siitä siimasta kiinni, ei se niin iso kala ole. No niin. Mitä? Sinne meni, antaa mennä. Kameratkin tippuu. Kaikki tippuu. Kun... En niin saa yli. Kyllä siihen osaat ottaa oikein hienosti. Ei sinun tarvii osata niinku kaikkea täydellisesti. Mitä taas on 3. vai 4. kerta, kun sä käyt pilkillä tänä talvena? 4. Niin. Mutta ainakin 6 kertaa mä oon käynyt täällä maapallolla. Tai Katohas siihen, se on suuren okalahti. aivan suurin kala taitaa olla. Oli se ehkä vähän 5 grammaa suurempi kuin kaikki muut. Ihan hienosti se menee. Tässä on mikään hätää. Niin, no tää oli just se, kato, me sanoin siitä, että ottaa silleen siihen, että ne vaan hyökkää siihen koukkuun kiinni suoraan, eikä niin ei tee mitään, ne vaan ottaa sen niinku koukun suuhunsa. Nyt pitää vaan laittaa tää. Mistä tuo kuuluu? Aurinko lämmittää jäätä, niin se rysähtää. Tuo yleensä tekee vielä senkin sitten.
oikein kun on arka kalasyönti, niin se loppuu siihen, kun se jää rupeaa ryskemään. Sitten vielä kun ongitaan näitä autisen matalasta. Niin Tai sitten se sulattaa tai jään, että mä tiputaan avantoon. höpö. Se nyt ihan niin nopeasti käy. Siihen nyt vähän enemmän aikaa tarvitaan kuin pari tuntia, mitä sulla on kalaa kiinni siellä vissiin taas. Itse näitä pikkurinttejä tällä. Näitä on kiva onkin sen takia, kun näitä yleensä tulee paljon ja näitä saa helposti, ei tarvii. Ja tolleen voi harjoitella niitä isompia kaloja ottamaan. Sanoit Niin. Ei se onkin mene sinne. Nostat vaan nyt sen kala ylös sieltä. Se on vaan nyt, kun se tarpeeksi monta kertaa tiputat sen ongen kato tuohon reikään, niin sulla kastuu sitten se hanska, kun se käsi, mistä pidetään kiinni se osa, niin sekin kato aina kastuu. No mä en saa sitä onkea. Elä nyt hermostuu. Tässä on kukaan muukaan hermostunut, niin mitä sinä nyt sinä ruppeet hermoamaan? Siksi minä sinulle sanon sitä, että heität sen ongen vaan sinne syrjään ihan suosiolla siinä kohtaa, kun sulla on kalaa kiinni. Ja sitten tällä kädellä ammut kato siihen silleen. Pieneni vaan. Ota se onkin siitä vaan käteen. Niin rutkelen tää kalaa ja paa sinulle pilkit takaisin järven.